Ram pam pam, se on uutta vlogia elämää stadissa. Lähetään vähän Turkuun pelaa hokia, kaiken näköistä taas sattuu ja tapahtuu matkan varrella. Myös oma kondis on vähän koetuksella, joten katsotaan mitä selvitään siitä. Ja tärkeä, muista tilaa Meitsin kanava, niin tulee aina ilmoitus uudesta videosta. Tärkeä. Mulla on jotenkin viime päivin ollut siis niin helvetin hyvä fiilis. Mä en oikeesti tiedä mistä se fiilis on tullut, mutta niinku mä oon saamaan pikkuhiljaa asioista kiinni. Mä oon saanut niitä kuvattua vähän videoita, mä jotenkin tykkään taas tästä vlogaamisesta ihan uudella tapaa. Treenaaminen alkaa maistua, elämäntavat on tällä hetkellä hyvä. Tinderi käy ihan saatanan kuumana. Mittaa 185 senttiä ropassa, tilillä ihan kyrpänä rahaa. Siinä on fitness 24, siellä käy moni frendi, niin mä ehkä liitun kanssa tonne. Nyt veitsi dallaa täällä, dallaa. Töölössä. Tää töölö on niin kaunista. Taas yksi hetki tässä elämässä. UJ-peleillä. Spora. Kovaks on mennyt. Suuressa roolissa tänään Roope Rannista. Litmanen heittää poikkari takaisin. Siellä on peli menossa. Eka kertaa Roopeen ja Mökkösen kumppanit ja pelejä. Fakta on se, että se on ihan sama missä päin maailmaa pelataan jääkiekkoa. Niin kyllä se joka puolella vaan yhdistää ihmisiä. Siinä illan haamo tänään. Tuomas Mönkkönen. Miten oma peli? Oma peli hyvä. Litmanen, sut tullaan näkee Ronibakin joukkueesta viikon päästä, kun pelataan Gatorade Centeri, niin onks tää valmistava reeni? Joo, mä lupasin 0 plus 15, niin mun pitää tulla tänne pyöriin. Tää äijät mut syö siis nyt, kun te menette himaan. Mä en ottanut yhtään, puhuttiin jostain ihan muuta. Vittu leipää! Mä oon siis viime iltoa jotenkin, mä oon fiilistellyt niin paljon. Tää on fiilistely, mutta mä oon pakko vaan fiilistellä. Mä oon kuunnellut J. Karjalaisen Oi mikä iltabiisi. Kävellyt täällä pitkin näitä Helsingin katuja ja porat menee oikeita vasemmalta. Ja tuntuu, että ei tunne ketään näitä ihmisiä. Ja englantia ja ruotsia puhutaan välillä porassa, missä istut. Ja sulla on ihan semmonen olo, että vitsi mä oon niinku, nyt mä oon lähtenyt maailmalle. Nyt mä oon lähtenyt sieltä lahdesta liikkeelle. Niin mulla on jotenkin niin semmonen vapautunut. Mulla on semmonen vapaa. Mulla on viime päivin tullut niin saatana vapaa olo. Et vaikka tässä koko ajan niinku tehdään duunia ja grindataan ja koitetaan päästä tällä omalla uralla eteenpäin ja tehdä asioita ja juosta lenkkiä ja sitä samaa purtamista, mitä me kaikki ihmiset tehdään ja mitä mä tein ihan jo silloin, kun mä asuin Lahdessakin. Mut jotenkin nyt alkaa tuntua hyvältä, et pikku kasvukipui väli pitää ottaa vastaan, mut vittu mulla on hyvä fiilis. Kiitos Kassulle, mä sain tämmöset sandaalit, kattokaa. Nää mut vähän korostaa jotenkin, tekee jaloista vaan paremman näköiset, mutta tällä hetkellä mun tatskattu jalka ja kesäksi pitäis vähän hankkia jotain uutta. Jotain yhtä hassuttelevaa, mitä nääkin on, niin Backstreet Boys. Mulla on tänään tämmönen toimistopäivä ja erilaisia tämmösiä rästihommeja teen, nakkihommia teen. Mulla on aina semmonen nakkilista mun puhelimen muistiinpanoissa, missä mulla on semmoset niinku tietyn viikon akuutit asiat, mitkä pitää saada eteenpäin. Nyt mulla on lähtee tästä just koneelta, lähetin yhdelle yhteistyökumppanille tietynlaisia kuvia, mitä tullaan käyttää yhdessä filmissä ja kaiken näköistä pikkusäätöä. Ja niin siistein juttu, mikä nyt on se, että mä oon Viginglainin sivuilla. Nimittäin moni on kysynyt, varsinkin tossa muuttoblogissa, että tuleeks Josen enää videoita, kun sä muutat Helsinkiin. Niin kyllä tulee. Ja meidän spesiaalivideo, missä minä ja Jose matkataan laivalle, niin on tulossa tässä talven ja kevään aikana, kuten on lupailtu. Tosta on tulossa kaikkien aikojen reissu. Jos sulla on joku kysymys Joselle, mitä sä haluat kysyä pitkästä aikaa, kun Jose tullaan näkemään laivalla, tai jos sulla on joku toive, mitä sä haluat, että minä ja Jose nimenomaan tehdään laivalla, tai jopa Tallinnassa, niin kommentoi alas. Sanotaan, että aika nöyräksi vetää. Mulla olisi varmaan erilaisia vaihtoehtoja, mitä mä voisin syödä, mutta olen julkis, päästäkää mut pois. Viidakkoruokaa meitsi teki, eli riisiä ja papuja. Kun sinne heitetään ihan pikkasen niinku chilikastiketta, niin siitä tulee oikeesti niinku edes jotenkin syötävän makusta, mutta kyllä tää niinku menee. Hietsu rannasta mä haluan lähettää terveisiä mun tulevan kesän henkilökohtaiselle personal trainerille Semir Benamorille. Semi hei, mä ootan, että luukut aukeaa, niin mä tuun tänne teidän ulkosalille reena. Ja sit illasta juodaan viiniä tuolla Hietsu rannassa. Mulla on ihan kive heittää tää Hietsuun, niin tää on kyllä kiva mesta. Tonnikalaa purkista, mausteena tilli. Pizza, ai, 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 herra Tonni, jumalauta, tervetuloa. Hienoa nähdä. Jaakko, moi, hienoa nähdä, kokki. Mitä ei? Hienoa nähdä. Oi, kiva nähdä pitkästä aikaa. Mitä ei, hyvä. Tää on sänkymestä. Niin, vanha asukas nukku siellä, mutta mulla on se nyt ollut... No, mä oon jotenkin... sikan mukavan näköinen, tommonen pikku luukku. Niin voi sanoa, mutta mä veikkaan, että se on jotenkin vähän ahdistava. Mulla on sänky vielä tässä, niin ehkä jossain vaiheessa. Mä en tiedä, miksi se on täällä alapäin. Sä tiedät, mitä voi tehdä. Tehtiin tää suoraan sydämellä, leivottiin sulle tämmönen pizza. Aukaisessa pizza, kato mitä sieltä löytyy. Oho, okei. Poron käristyspizza.
Herra jestas. Viki on niin hauska äijä, mä oikeesti yli kaiken rakastan Vikiä. Me ollaan vikikailtu niin monessa jutussa ja samaan aikaan, monessa ohjelmassa. Ja ollaan yhteisiä yöitä vietetty maatiloilla ja hotelleissa ja nyt jo maailmallakin, kun oltiin Ruotsissa pari viikkoa sitten. Niin oli iloinen yllätys jätkiltä ja Hanadi oli kans kiva nähdä pitkästä aikaa, mut maistetaan! 3/5 Vuoden odotetun matsi alkaa ihan kohta. Puoli tuntia niin alkaa lämpö. Kalle, Ronipakin joukkueessa, mikä fiilis? Valmiina. Millä pelipaikka saa? Puolustaja. Mä puolustan meidän joukkueet. Jos mä en näe, että ei tuu maaleja, niin mä tuun itsekin samalla hyökkäämään. Roni, mikä fiilis? No alkohan tästä taas vähän jännittää. Tuolla on 11 000 ihmistä. Tää? Vai se, paljon se on? 8000. 8000 on kapasiteetti, okei. Mä jo luen, herran jumala, kuka on? Joo, me käytiin äsken pihaa kävelemään, niin vähän tulos enemmän mitä pitää. Pari lisäbussia jotenkin saapunut. Mä en oo ikinä ollut näin suojattu. Sulla on aika paljon kyllä, siinä on mut toi menee just oikein. Toi menee sukka päälle ja... Sukka päälle ja vielä kypärän päälle. Daniel? Moikka. Kyllä. Mitä tehdään seuraavaksi? Koko kansan tuntema. Tuhotaan Pidix Me. Kyllä. Oikeastaan sä tuhoat ne, mut me ollaan siinä pitääks vieressä sillä lailla vähän jäsenässä. Ei kun tää on joukkueen voiton. Ai että, tutkapari. Kyllä, kalpaa peli kanssa ex junnut tänään, täydessä Gatoradeissa. Kyllä, kyllä. Tästä me ollaan unelmoitu. Kyllä. No. Tästä sä oot unelmoinut. Mistä? Tänne musta. Ai ottaa sun. Ei, kun me ollaan täällä, no, sun pullon suun. Ei. Kata miten oikeesti seksuaalinen ihminen hän on. Pinja Messi. Mä oon kattonut, tää vastustajatiimi, some, ne on treenannut 1.5 kuukautta, joka viikko, monta kertaa. Ja mun isoin treeni viimeisen kuukauden aikana oli se, että mä kerkeen kauppaa ennen 9. Mut ihan oikein. Mikä? Tuleeks tää sukka niinku tähän? Joo, se tulee siihen, sulla on polvari siinä alla, sukka siihen, ja sit sulla on miten tää, sun roikkuu se lenkki siinä. Vähän sama kuin viime vuonna, niin tää on niin siistiä, kun moni ei oo palannut hokiin. Ja mun pitää alkaa nopeasti pukea kamoja päälle, koska mulla menee taas aikaa siihen, että vähän jeesan. Täällä, että minkä kama menee mihinkin ja näin poispäin. Muun muassa Kalle Mailan tänään erkkasin, niin tässä on, mulla on vähän tämmönen talkkarivuoro tässä menossa. Nyt kamat niskaan. Mennään nauttii sinne! Pikku lämpö hei, Gatorade tänään täynnä ja tää on hieno hetki, näistä nautitaan. Pienet asiat, lämpö vedetty, potta siihen ja... Laroni! Koppipuhe tähän. No, koppipuhe. Jake, Takpa, Roponen, puolustajana Litmanen ja Petra. Loistavaa. Litmanenkin tänään voitolyössä. Kenties. Come on, hei! Kauhee meininki. Älä saada meininki. Sitä alkaa oli miettiä jo tässä vaiheessa, kuinka se eka kalja maistuu. Voi herran jumala, se maistuu hyvää. Ai. Yhden maalin jäljessä. Vittu, kyllä tää pitää hoitaa himaa. Vai kyse on joukkueurheilusta tai kilpaurheilusta, niin sen verran itekin on pihapeli äijä. Kyllä se vaan perkele. Vähän narskuttaa kattoo kaveri juhliin. Tää oli tarinan mukainen ja niin hienoa jengiä pelaamassa molemmilla puolilla. Kiitos Ronipak, kiitos Niko Santti. Tää on tosi vaikea valita, että kuka tosta meidän köyristä on paras. Kaikki veti täysiä laitto kaiken, niin kun annetaan aplodit Rotselle. Come on! Se menee semmoselle henkilölle, joka ei osannut edes jarruttaa ja otti yhden syöttöpisteen tänään. Se on Alha! Woo! Loistava Alha! Hienoo! Parkkali, sä oot ollut mun kevään aikana painajaisunissa. Mä olen tsempannut mieltäni tähän torjunta maaleja. Vittu kun se ekan torjunta sai, niin tuntui niin hyvältä. Jätkö vittu sä naulasit joku mun 4 ensimmäistä avopaikkaa kaikki. Mitä vittu sä oot tehnyt vuoden aikana? No power hockey, niin se on tämmönen parhaat kalo mitä on rahalla saa. Niko meidän MVP ehdottomasti. Kiitos Niko. Kiitos. Tää oli hauskaa. Ensi vuonna katsotaan miten käy. Oi se vaan vittu semmonen kimpale. Mitä? Sä ajoit sun työtkoon tämän levin ihan huolelle, että se on jäylle. Otin Turun seurahuoneelta tuota huoneen ja on hyvä hotelli, on tässä aikaisemmin ollut. Ja tänään lähdetään nyt matsin jälkeen, niin varmaan tuohon Turun yöhön meillä on joku mesta varattu jollekin jatkoille. Ja tuolla on niin paljon tyyppejä, ketä pitkä aikaa nähnyt. Ja kuitenkin tässä ollaan samalla alalla tehdä videoita jollekin alustalle, niin on kiva päästä kyllä tänään heittää jerryä ja nautiskelemaan. Mistä ikkunasta me otetaan? Mä otan jo nyt sit kammata tuntukaan, vaikka me otetaan vielä kammas ensin.
No viiksi nyt käyvän sekaa kertaa, mikä fiilis? Helsingin sykkeestä on sydämessä. Ja mä tuun jo sitten pari viikon päästä, mä tuun yökylään. Ja voi olla, että on enemmänkin kuin yhden yön. Saa nähdä, kuinka paljon noita kulttuuririentoja täällä on. Missä sä nukut? Mä ajattelin mennä tänne parvelle. Ja mummo nopea kommentti, mikä fiilis Helsingissä on? No kivahan tää Helsingissä on ollut. Ekaa kertaa mutsi mummo faija käymässä kämpillä ja on niin siistiä. Kyllä elämä tuntuu jännältä, kun mutsi ja kumppanit lähtee tosta moottoritiellä on silleen, että hei, et Jaakko, ollaan koodissa ja mä jään niinku tänne Helsinkiin. Nää on näitä pieniä juttuja, mutta mahtavaa te pääs käymään. Eilisen jälkeen, itse asiassa painaa tuo matsikin aika paljon kropassa, en tiedä mistä niinku johtuu. Pitkästä aikaa tommonen täysmittainen lätkämatsi, niin kai se vaan tuntuu. 10% naudan jauhelihaa. Ehkä sinne pikku tommonen, siis nää on parempia nää tornion tummat proteiinit, pastat, niin ehkä pasta tai sitten sit mä heitän ehkä vaan noin niinku tortillaat ja sit siihen jälkiruoks maailman paras protskupatukka eli tää Grantsi putke. Nyt on kestänyt tää muutama tunnin tää. Tää onks tää nyt sit ruokamyrkytys vai mikä tää on? On kyllä ihan hemmetin huono olla. Varmaan kuumetta aika paljon, kroppa tärisee ja nyt on paha. Mä oon oksentanut ihan kaiken ulos ja tää on varmaan vaan joku. Tää saattaa myös olla kunnon vatsatauti. Mä en pysty enää edes puhua. Mä en tiedä onks tää täyttä. Vittu mä oon loppu. Auttakaa. Nyt mä joudun sairaalaan 24 tuntia myöhemmin. Olo aika paska, mä oksentanut ja mulla on kuumetta ja nesteukko. Kaikki hyvin, ei mitään vakavaa. Vähän sieltä tipasta lyödään mulle. Vähän kadonnutta nestettä. Oli tossa päivällä tänään niinku. Oli niin loppu. Otin taksia, tulin tuohon sairaalaan aulaan ja huusin, että pakko saada apu. Se alkaa selviämään. Muutamat testit on otettu kaikki ihan ok. Ja nyt seuraavaksi otetaan niinku kakkanäyte. Kokemus on tääkin, heitetään Savetsonit pönttö. Meilahden sairaala jää taakke. Nyt pystyy jo kävellä omilla jaloilla. Yhteensä 6 tuntia tuli Meilahdessa oltuun. Ja olis me nyt tosi yhteensä joku 4 tuntia tossa tipassa. Ja siinä vedettiin pari tippapussia ja vähän lääkettä suoneen. Ja nyt on niin sanotusti jätkäpumpattu uudestaan käyntiin. Ja kyllä niinku on ihan semmonen olko, sen on rekan alle. Ei ainakaan vielä okseta ja muuta. Ja nyt lähdetään himaa toipu. Meilahden sairaalan jengille iso kiitos. Niin tärkeet duunia, mitä tuolla tehdään oikeesti ja meillä on kyllä Suomessa asiat niin hyvin. Tuo jämäkkyys ja ammattitaitoisuus, mitä taas tuo mullekin annettiin, kun mä ihan psykoosista näin tuohon aulaa tuli oksentaa. Täällä ollaan, kaikki on hyvin, täysin terveitä, vatsataudista on selvitty. 3-4 päivää tossa piti vetää himas silleen niinku Netflixiä kattoen, ettei pystynyt oikeesti tekemään niinku yhtään mitään. Ja mitään isompaa bakteeria ei siis löytynyt, sairaalan tulokset tuli. Eli kyseessä oli ilmeisesti vaan joku virus, saattoi olla noroviruskin, saattoi olla vaan tosi paha vatsatauti, mikä on todennäköisintä. Tai ruokamyrkytys, mut jotenkin mä en usko siihen, koska mä en omasta mielestäni viikonloppuun kyllä syönyt mitään pahaa. Et ilmeisesti vaan kova vatsatauti, mikä veti täysin mehut ja tuli noin pahan estehukka, mutta siitä on selvitty. Mut aika vauhdikas viikonloppu silleen, että painat eka tossa niinku 10 000 ihmiselle jääkiekkoa ja hyvät bailut siihen päälle ja sit ytäkkiä ootkin niinku 2 päivää siitä, niin oot tiputuksessa. Niin aikamoista rallia tää arki ollut taas, mutta kaikki hyviä, mennään eteenpäin. Mut tässä oli parit viikot vähän meitsielämää. Laittakaa kommentteja mitä fiiliksiä. Ja jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, tee se tosta alhaalta ja kello päälle. Aina tulee ilmoitus siitä, kun uusi video tulee. Ratsastetaan kohti 300 000 tilaajaa. Joku päivä sekin menee rikki ja ei mitään muuta kuin se on seuraavaa videoa. Moi!